Moro, mun nimi on Nina ja tänään onkin Fudishaasteet 2 luvassa. Eli tosissaan meillä olisi rimat. Eli tosissaan meillä olisi tänään haasteena rima, tarkkuus ja sitten selkeä pilkut vikana. Eli paras 3, eli 2 voitolla periaatteessa voittaa koko haasteen. Ja osallistuja on minä ja Niikki, niin kuin viimekin Fudis-videolla oli messis. Eiköhän mennä videon pariin. Let's go! Damn phones, Babylon's can't crack the code. Used to sip out styrofoam, but too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no loving, that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things. I gotta just let it all out, I'm talking about the shit they've been talking about. Kyllä. Oppa. Siitä. Tää on ihan paskalai. Äkki kuolevaa mennään jatkamaan. Kyllä. Se on siinä. Se on hänes. Jäkä. Jäkä. Kokette po. Thank you.
loppu. Sellainen video tällä kertaa. Tosissaan meikäläinen voitti. Kama. Ja muista tykkää tilaa kanava. Me nähdään sun kanssa videossa sijasti. Peace out, moro. Sekin meni ohi. Acidic, a bunch of bad habits with bad magic. Can't disappear and reappear in the same sentence. I'm bad at it. The mad hat of the perk pack of the mom thrash. The perk mixed with the...